Pyörii koko ajan. No niin. Käy. Tervetuloa jälleen Ympäristöruudun pariin. Me olemme tänään Dortmundissa, kuuluisassa Westfalenin kellotornissa. Ja sen nimi on... Tervetuloa jälleen Ympäristöruudun pariin. Me olemme tänään peräti Dortmundissa, kuuluisassa Westfalenin kellotornissa ja sen näköala tasanteella. Paikassa, jossa muun muassa filosofi Wittgenstein muinoin totesi, että jonakin päivänä, Pia, kaikki tämä on vielä sinun. Mutta me puhumme ihmisyydestä. Vieraanamme on valtion sivilisaatiokomission puheenjohtaja, ohjeistamispäällikkö Jaakko Parantainen. Tervetuloa. Auf Wiedersehen, sanoi Lapin polttaja, kyllä. Miten ihmisellä menee? Niin, Sapiensin homo. Tuo kaveri, jonka matkaa olen seurannut tällä historian mutkaisella valtatiellä. Darwin, tuo apinoiden kuning. Tiedätkö muuten, että Darwin on tehnyt Darwin massan? Siitä on mukava tehdä savikukkoja ja kaikkea hörhelöitä kotipöydälle. Jos nyt mennään aivan nykypäivään, teknologian voimakas kehittyminen ja luonnon raiskaus, kestääkö maapallomme sen? Tiesitkö muuten, että ihminen on tullut apinasta tai kalasta? Tuossa baarissa olin äsken, siellä pari saksalaista, kuule veti vähän bisseä, niin alkoi olemaan aika apinamaista touhua. Joo, ei kestä yhteiskunta eikä maapallo. Paska on turahtanut housuun, räjähtää silmille koko pallo, kuule. Entäpä tulevaisuus? Mihin me olemme menossa? Kuule Kakko, vastaappa sä mulle pariin kysymykseen. Nää on aika viisasia, mä oon himassa miettinyt. Onko Tarzan kuollut? Niin tuo kuvitteellinen romaanien tukihahmo. Oliko Mooses läski? Ei ollut, tietääkseni No läski. niin, et sä tiedä mitään. Niin, joo. Peippailuksihan se menee. Kyllä, joo. Kiitoksia Jaakko Parantainen. Me tapaamme jälleen viikon kuluttua. Kuule hei, mennäänkö kattoo vähän ihmistä tohon Reeperbaanille? Siellä on aika messevää. Korvatulos taitaa tulla. Kiitoksia. Tapaamme jälleen. Vinkuna päässä on aika moinen. Siitä saat.